Vale. Ehkä vielä kiinni saa. Eikä espää. Mitä sä semmoisella? Oh no. Se missä on tähti. Nyt kävi noin. Missä on? Joo. Let's go. Boggers. Here we have to run this. Early hammer function. Pääsit tähän johtoon. Otti tän hammerit sua. Oh my god, mä hävin tän vielä. Aivan. Kylläpäs pelottaa. Kannattaa pelottaa. Miten tuo on kaksi? Siis kolme kolmonen vedetään nopeesti. Mies mä pääsen johtaa. Tää on opetella. Hypyt. Siinä se niin on. Mulla oli hyvä ykkösmaa. Vaihdetaan näihin tuttipullospelitteihin ihan suosiolle. Muuten rupee hallittaa tälle kamman jälkeen. Shippi. Se koko... Tuntuu, että se on roska siis se koko ajan. Jäädään posti. Ei. Älä tee sitä. Fire kill, let's go! Tehän tää. Ei. Vielä. Mä ei vittu onnistunut. Saatana. 3.40. 3.48. Polku tsemppi. Polku tsemppi. Mikä on muuten taas, että huomenta tuli kukka? Vito sampoa. Sanonko me, että tuli sammakka? No tuli kukka. Tuli pala. Huomenta tuli kukka. Multa kyllä lähtee viimeiset järveihin verkkoon. Kasipit, do, SF30, do, kämmöllä. Onnistuis räpiis. Paineen. Sanoit
Tullus sub 4-20 prässissä. Se on erittäin harvillista. Mun eka PP oli 4-18. Ennen mä sain se ihan jopa. Paska kenttä. Voin lähettää sulle Snowpia, jos tarvit sen 4-18 ajan, niin voit nähdä, että mitä sun pitää tehdä, että sä saat semmosen ajan. Back up sentään tuli. Semi ja... Menetin senkin, koska on tyhmä. En vaan saa nyt pidetty putkista. Vielä vähemmän, koska paskaa. Okei, mä vähitellen alan tajuta, miten toi tehdään. Hei, mullakin tuolla on tuolla kolossa. Aina vaat muun tässä alussa. Aina vasaraveljäs kolossa. Aina vaat, niin mulla on tuossa alussa nuo tulipalut aina menee noihin koloihin, mä otan niitä maakea. Se kannattaa koittaa, että siinä kun tulee se rotko, koita osua ne tulipalut siihen ensimmäisen blokkiin. Tai siihen ensimmäisen blokkiin. Siinä kun hyppäät, niin ammut samalla. Ja silleen, että ne osuisi siihen ekaan blokkiin, niin silloin tuho oli siis. Joo, mä korjasin sen. Eipä tuhon. No osuuko siihen mukaan? Osu. Sen nyt osu. Melkein. Mallin ohi. Nyt ei voi kyllä tätä matkia. Monen mahdollinen early hammer. Taas, eiks ne ole onnistunut? 3-3. Ja 2-4. Kiitos. Mulla on toi ohja, mutta siinä on eri väriset pakit. Okei, ton päältä ei voi päästä. Tää on kyllä oikein päältä. Mä taas. Asiensa. Ah, come on. Okei, no on tää ehkä sittenkin lukkoa, jos mä oon. Meni kyllä ihan vammaa tuo. Vähän veden kautta, mutta onnistui ekaan kerran kokonaan. Minä pelaan siis kumpaa suuntaa kattoo kakkosmaassa vasemmalla? Minä pelaan mesemillä. Vasemmalla. Ha. Tulee kysymään munkin. Sieltähän mä sen luinkin. Ah, vähitellen, vähitellen. Okei, jos mä näin poistin, noin käyn, niin sitten mennään vanhoilla sen heillä loppuun asti. Moi, mä olen Pirantti. Eli jos käy miten? Sait sen 59 ajan. Et otan damaakea sitä kalasta vaikka ammunkin ekasta blogista. Voisi johtua siitäkin, että mä ammun ne kaks tulipalloa niin samaan aikaisesti, niin ne osuu samaan kohtaan. Minä menin, tai siis katti meni ja kuoli, kun tosi port kakkosen. Toki tää trikki on sen takia sen myöskin vaikeutu, kun mulla on niin iso leitensi. Joo, ohjaa P-siipen. Tää ohjaimen kanssa. Jep.
Minä Mondi olen paljon parempi pelaamaan. Eikö sulla ollut PS1 ohjaa? PS2. Niin se. Okei, PS1 ohjaimessa ei oo tatteja. Onks siinä? Semmonen kyllä hei jes. No siis tää on DualShock 9.49. Ja tuo Koopalingi jos klippas melkein tohon. Ei mä osu. Okei. Se on tuo loppuvaihe vielä, mikä pitää selvittää, mitä se tehdään. Ai niin. Mä kovaa kyllä. Niin. Mä sain sub 10. Tässä varmaan itekin. Mä oon PPP, siis on Roselessa mitä tää on. Jos se vais. Niin on kyllä minäkin. Taas kävi sillä, että ammuin niin samanaikaisesti meni sama kohtaan, no tuli pallo. Olisiko PP Rosessa? Molemmat ehkä PP. Tupla PP. BB, Big Brother. Sain pidetty P-speedin loppuun, mutta taas meni vähän veden kautta. Kova. No niin, 3-2, please. Olen nopea. Ja armollinen. Nyt tulee muuten runaway, kun on näin hyvä runi. Melkein, hitto. Mun vähän jarruttaa. Oh fuck. Tuli kukka meni sinne. Voi paska nyt. Ja sinne meni sienekin, mutta pääsin ylös sen. Juokse pois vasara veljes. Onko velipoika? Mikä se on? Velipoika. Ei juokse vasara velipoika. Ei juokse pois vasara velipoika. Ei maha mitään. Joutuu kyllä ihan helvetisti jarruttelemaan osa ekoissa hypyissä. En saanut sientä. Mut Mikko kuoli. Ainakin hetkelle se... Vitun Mikko. Shake. Se vaan joo. Tuli takaisin. Mahto sattu päähän. Sillä on kyllä aina niin. En kokeile Dori. Pitääkö sitä ruokita koton? Tähän sen oloinen kaveri, että asuu vielä vanhemmilla. Sä luit taas pitsi. Pitsi kalanen, Mikko kalanen. Aa, mä luulin, että kun syö tuolla. Kuka semmoista kyselis? Arvonkin. Se on paljon paskaa kainessa. Comeback bro. Ja low patterni totta kai. Selvisi. Tiukille kiinni. Ja runaway taas. Ai kuinka rakastankaan tätä RNGtä. Se on mun lemppari asia tässä vitun videopelissä. Damakea veden kautta. Muuta hyvä. Hyppää liikaa tuossa kilpikonnassa. Ei yleensä semmoiselle paikalle, että se tulee ihan sotaa varmasti nyt takaisin. Päätkö kilpikonnan päälle? Joo. Why? Ei sen tää tullut vasaraa. Ai niin se punaise. Juu juu. Mä yritin käyttää vasaraa pilven sijaan. Niin mä sen päälle hyppäisin. Niistä on. Itse asiassa. Voi vittu. Mä oon kokeillut. Okei, vaikka kahdesta. Jos ei ekalla vaikka onnistu. Hyppäsi vahingossa ohi. Yritä.
Melkein. Mulla on liian iso hyppy tohon. Ennen tota mutkaa. Don't be a pussy. Pakko sanoa, että nyt oli hyvä kolmosella. Nice. Niin se toki hoitaa, jos runissa on mennyt tämän lopussa ton B-speedin. Jos se menee yhtä kliinisti loppuun asti. Ja täältä tulee taas. Sinne meni sieni. Autoscrollerit on perisestä. Mä olisin ikinä varmaan vetänyt tätä loppuun saakka. Oot sä kerran. Muistaakseni. On 79 kolikkoa kolmas maassa. Se on aika paljon. Tuhan tuo pikku mutka, niin se on siinä. Punaisen ohi. Sinne meni sieni. Let's fire kill. Mä nyt osaan sen. Aikoi. Oli vielä nopea firekilli. Ei oo yhtään kivaa tämmönen. Oma. Miinus 11. Klod. Paljon ajaks? Täh? 16.24. Miks et sä mene sitä sillasta kolme kasiin? 11 tsekkaa tuttista eilen. Voimme äsken mennä nyt tämmöinen. Pepet 23 sekkaa. Katti 023. 47. No sitä on helppo olla edellä. Onneksi en tajunnut yhtään aikaa. No niin, sitten nelosmaa. Täältä tullut. Tänne sanoin, että vähän aikaisemmin. Mitä? Vitun Mikko. Mä oon legitistä viisuissa. Mitä jos tapahtuu? Siis mä sain... Okei, en mä kyseenalaista painaa. Mitä vittua? Sitten despawni. Onnistu. Kyllähän se viime kerrallakin, kun sä olet joku paremmin sailasi, niin sä olet nyt sieltä kiinni. Oli vaan vähän ärsyttävä kalanen, kun tuli tuo. Sitten, 4-3. Taas menetin tuli kukaan, mutta se ei mennä kulittaa. Ei laittaa, ei.
Noin! Eli se on niinku tuplajarrutus näihin vikoihin hyppyihin. Pakottaa pihalle tekemään, ei mitään. Jep. Ilmeisesti. Se alkaa olla hänessä. Uppenut putona. Kongin jälkeen kyllä pakko myös syömässä jotain sen verran niin läpi. No nyt on. Ihan vitu hullu peissi kyllä. Alright. Olisiko VR? Anteeksi. Mä pränkkäsin Mikkoa. Mitä nää teit sille? Mä jäin seisoo paikalle, mut joka kerta kun se yritti syyä mua, niin hyppäsin. Päätin hyvä Mikko. Vitsi mikä luuseri. Niin. Nyt on aika lukea donauksia. Minulla on 0 euroa. ATP has useet 1 bits. Chairwall 1. Nyt heti huutomerkki. The Real ATP has useet 1 bits. Koska mä äsken... koska mä käsken, se on tosi hauska ja lyhyt. Tosi hauska ja lyhyt peli. Pogchamp 1. The Real ATP has useet 1 bits. Bibletump 1 at Disaster Pattis Bedruna Chip. And Dale. Chip and Taavetti. The Real Matpe has useet 1 bits, Bibletump 1, Rip at Konax 1. The Konax 1 has useet 1 bits, Bibletump 1, ei mulla oo mitään, ei mulla oo sitä surullista. Siinä oli kaikki donaukset, mitä mä nyt näen. Kiitos kaikille lahjoittaneille. Lahjoittakaa toki lisää. Tietysti. Muistakaa lähettää 20 seteleitä postissa. Katille voi laittaa. Joo. Disaster Katin kujaa 4278. Jos voisit tehdä oman tien, niin minkä niminen se olisi? Sen nimi olisi tie. -56. Ai että. Ai ettien että.
Nyt mä oon niinku low 5-7 basisissa. Loppu tämmönen. No Mikko meni kahtiin. Rip Mikken dalki. Jep. Vaat jos mä hoen koko ajan 24-12, niin kyllä mä sitten muistan. Oh no. Kyllä vamma on viis juttuna. Tää on kyllä taas huono juttuna, että hammer hävis mun kannalla. Menis nää ristiin. Kyllä taas mennä itse asiassa ristiin. Pitää enives ottaa ne molemmat. Totta. Let's try our luck. Yes, ja yläpä. Kova. Olen siis mä niin toivonut oikeesti, että tuo toinen kyllä. Mä maskis muiskis. Täällä vähitellen ehkä sujumma. Ja läväppärä. Kiitos ammattilaiset, että te teette mulle noin kuin varu. Ei haittaa, että te olette heittänyt alapäppäreitä niin huono hyvää. Vaikka mä oonkin vähän suutahtanut sille. Nyt tulee 280. No niin, nyt mä saan säilytettyä PS-speedin loppuun asti. Katti muistuttaa mua, että mun pitää soittaa tän runin jälkeen, mun mummi soitti just. Sitä joutui okay. Vähän uimaan 5-4. Seuraavaksi oikealle. Ei paha. Voisi olla pahempikin. Yksi PB tuli. 4.19. Kova. Sehän sekunnilla huonompi kuin mun aikaisempi.
Sä oot alkanut tienaa karkkirahaa tällä striimillä. Jee. Yeah. Mikä vika luistelussa? Mun kaikki karkkipäivärahat meni Pokemon 3 subiin. Rippistä. Aivan. Pokemon Tier 3 subiin piti sanoa, mutta meni taas sen oista sakasi. Milloin mä en menis? En osaa kyllä sanoa. Tuo on aika paha kysymys itseasiassa. Niin on. Niin, nyt se alkaa sujuumaan. Paitsi jos käy noin. 30 bin hype. Tos maakin oli niin hyvä. Nyt loppu tämmönen. Saatan tehdä jopa uuden PB. Hiihto on kyllä jees. Ihan ok. Se on laitonta. Täydellisen Battardin Fire-kielen, mutta edes kokeilu sitä. Sen sijaan menetin tuli kuka. 32-12 taisi olla. 32-13. Snowpia lata ylös. Ajattelin vaan, että fakit, mihin mä sitä tulee kukkaa tarvii. Kiitos. No, kiitos. Pitkästä aikaa haipattelin. Juman kautta yläpatteri. Onks siis alapatteri? Musiikit soimaan. Onko kusta kutos? Mä oon ihan täysin. Joo. Mä mitä? Hissimusiikit soimaan. Hissi time is over. Oh.
tossa maassa miten menee, kumpaan suuntaan kattoo? Se taisi olla pilvikatto vasemmalla. Fuck. Tää on mennä tuolla estarotikkaa. Tää on ihan varma. Täysin varma. Tää harjoitella varalta myös 3-7. Jos tulee semmonen tilanne, että joutuis tekemään autoskallar 3. Fakitu. Tai siis... Mä sain kolikkolaille. Joo, 3-7 on se autoscrollerin vieressä oleva kenttä. Sieltä saa pilve. Mä oon hyvässä peisissä. Sillä tavalla saa säilytettyä tulikukaan 3-8 ja 3-9. Tässä on tuossa. Joo. En kärkeä laskemaan paljon. Eikö tää ollut vielä muuten soittorasialta? Joo. Wow. 9572 mun mielestä soittorasialta. Paljon meillä on kova väliä. Käytitsä sitä soittorasiaa kertaako? Käyttänyt sen teikon. Jos tuli vasta myöntä. Ei oo ollut tarvetta vissiin. Toisin voinut käyttää, että vähentää muovi. Ei se vetänyt kuin muovi. Kutosmaa täydellisesti. Ei pistä. Tarkoitus. Mä yritin pelata huonosti, mutta... Okei, okay, nyt mulla alkaa olla strätti 6-7. Oli yllättävän helppo. Mutta nyt kun sanoo, niin kun sain tätä koko ajan. Käy vaan näin. I hate when this happens. Me tohon pääsee myös imun PS-biitiin. Ei se haittaa, jos teet BB. Kokeillaan. Tässäkin BB:ssä on yksi kuolema. Pysäytä timerit. Joo, ruuta redin tilit.
Ota ihan varalta lehää. Tämän varmaan päälle. Joo, Mondi luovutti. Ei nyt saattaa olla manipulaatio aika lähellä. Jaa, se vielä, että 7 vaan. Mikä aika? 3844, miinus 33. Oudon näköinen toi mun kuva tossa pelissä. Vaikka siis full screenillä. Näkyy vaan puolet peliruudusta. Tämä tuurilla. Kolmannella. Kisaa katsomu. Yes. 56. Hyvä. Pidä toi. Jonne ei ole koskaan kuullutkaan. 72. Voit tähteen, nice. Tämä on myös sitä, että olisi tarvinnutkaan. Mitä vittua? Ei ole koskaan käynyt noin. Perfect. Hyvä. Mut mun peli näkyy kaksinkertaisesti. Toivotaan, että 78 menee myös hyvin. Suolisin tätä. Ja tapahtui joku musaakvitsi nyt. Nyt oli nopeasti sitä kasi. Ei saatana. Ei paska. En ei. Osaa sanoa sanoa. Siltä ettei hyvältä näytä. Nyt taas mennä pöpöön.
Me odotetaan 7-7. Mä tiedän yhtään, onko mä edellä vai jäljellä sen, mulla ei splittää. Edellä mä tossa ainakin ennen kuolemaa oli, todennäköisesti. Hyvä, hyvä. No, nyt kävi näin. Holy moly. En mä osaa sanoa peissistä. Ja nyt on rimmeltä. Sulla ei oo hammersuutti! Tää olikin tieteen lottoa. Ii saatan. Koska se olisi viimeinen asia, mitä mä tässä tilanteessa tekisin. Mä syrjitin. Miks mä syrjitin totaakaan? Okei. Okay. Kokeillaan sitten. Ei. Mitä ihmettä sä teet? Mä en tiedä mitä tuossa jos tapahtuu. Se oli ihan mielenkiintoinen. Miks sä otat tuli kokoon tosta, kun saat sen fort sieltä? Ihan varalla. Laivasta. Kyllä. Siltä voi silti ollut PB, sä pelät 8 hyvin. Oli kyllä mielenkiintoinen 7-9. Miten niin keittiössä? On mä silti aika hyvässä ajassa. Kai. Joo, chilli, Stefan. Jesus. Sanotko omista splitteistä? Tuhannenkin idiootti, miten mä aina unohan sen? Järkeä varmaan sun spliteistä verrata. Sun pitää kokeilla firekillia. Jos se ei onnistu niin normaalisti, saattaa just olla PB. Kokeilla firekillia. Riippuu mitä sulla meni sun PB:ssä tuo kasimaa. Se oli aika hyvä kyllä itse asiassa. Okay. No tää on hyvä präkkidunni. Harjoitellaan vaikka firekilli ekaa kertaa. Et sä menetä sillä mitään, jos sä kokeilet sitä. Jos mä saisin... Tää on tosi paha nyt. Asuit afkin. Pakko koittaa sun strattia 82. Selitä panno. Oota, älä mene. Tän fightin jälkeen. Eli lehellä vaan B-speedi alusta ja sitten tota leijut ne tota kun meet alaspäin sinne entä piranapilan te leijut ne sitten yrität saa B-speedi okay, uudestaan lennät siihen tota ensimmäiselle piranapäntille kun mennään ylöspäin siitä hypit ne sitten niin, joko siitä damagen. Joo siitä damage boostilla ylös ja sitten joko sieltä alhaalta hyppäämällä tuskin. Tai sitten tota siitä keskeltä heti kun saa B-speedi. Mut se on vähän ehkä luotettavampaa jos menee ihan alakautta. Toki siellä on se aurinko.
nyt ainakin lähelle on. Tähtiä sulla on ainakin tarpeeksi, eli sä voit käyttää sen Fortressissa. Sano nyt, minkä strategia mä teen 82? Jos sulla on siipi, niin sitten siipisträtti. Jos ei oo siipää... Joo, mä käytän kato siinä ilmalaivassa. P-siipen, jos mä saan sen säilyttää. Jos saat sen säilytetty, niin sun pitää kokeilla sitä monsterettia. Joo, mä kokeilin. Toinen vaihtoehto on se, että kun saat toisen kerran sen P-speedin, niin lennät ihan kokonaan ylös. Ja tehdään siinä käsien luona. Voi. Kumpi on nopeampi? No se on se nopeampi se damage boosti. Okay. Sillä... Ja siihen muuta manipulaatioita ei ole. Ei paljon. Ei ne voi olla kummenkaan. Ei saisi muutenkaan PP kuin parina sekunnilla, jos on. Kauan menetän aikaa siinä. Että mä en vedä hammertappoa, vaan sen, että se pudottaa itseänsä. Tiedät, että me ollaan vähän jäljessä. On se, ku vajaa 10 sekuntia. Hitaampi. On se nyt enemmän kuin 10 sekuntia. En usko. Bangless. Ihan varmasti. Kuvittelen, että kauan siinä menee, niin kun se ampuu ne tulipallot, sitten kun se hyppää. Mitä hyvä tehdä se. Aa, sä menisit siis Fortressiin. Mä oon erilainen. No se on sitten 5 sekunnin taimus. 5? Ei se nyt niin paljon. Siis 5 sekuntia. Elää teen näin. Hammertappo vs. Niin kuin se ei, ootahan mä nyt mietin. On pari sekuntia ainaskin. Mä oon poliisin puhelin numero. Pari? Joo. Voisin tehdä sairaasti enemmän. Pari sekuntia. No, ei varmasti. Mä oon ainakin 30. Ei. Oms. Mitä vittua? Hammer tappo Bowseriin. Bowseriin? Niin. Vittu jaa. No 10 sekuntia. On sit enemmän kuin 10 sekuntia jukolaa. Ei oo. No onpas. Ei ole. Ihan varmasti on. Ootsä ikinä nähnyt kun firekillia tehdään? Ei firekilli, kun siis... Hammer tappo. Hammertapojen normi, aa. Niin. No se on sitten jo ainakin minuut. Koita nyt jo mistä. Kädet. Ui saa. Kädet. Nolla. Nolla kättä taas silleen ihan liian. Tää keskimmäinenkin olisi ihan jepa. Tän kättä on tullut chatsiin, kun tulee 3 kättä. Kuumotukset tuli liian. Ei oo totta! Mistä me tuotte vaan turun? Okei, keskimmäinen. Not bad. Mä et sentään kuollu. No ei. Joo, mut ei tuu PP toimille. Ei. Toisaalta mä oon kyllä 2 minsaa minkä. Tänään en oo enää. Saat se nolla. Joo. Holy shit. No nyt ainakin selvii, että minkälainen aika tulee ilman Hammerkilli. Miten se onkin, että mä aina... Tuleeko, mutta se ei haittaa. Koska tää voi olla jopa 5 kukoa? 5-7.
Mutta nyt kun on kaksi kättä, niin 5-8 voisi olla ehkä. Laita personal best splitteihin tämän kentän jälkeen. Oli vissiin yks käsi PvP:ssä vai? No se on mun vanha PvP sillä mikä on. GL82. Ihan vaan läpäällä. Nyt on vähän huono tilanne läppäillä. Vittu, tää oli lähellä. Mä en oo tullut tuli kukkaan. Se jo näytti vähän siltä, että se tippuu. Mihän se on? Mä vedän stompkille. Anna tuli kukka. Hyvä. Aasta mun. Joo, mun tempäytyy on 5-9-15. Nice. Menee! Taas mä ensimmäinen tossa kohtaa itse. Älä me tätä kohtaa reunassa. Nyt voit mennä. Viimeksi sä menetit hammeri vissiin tossa. Ei, kun se oli siinä, mistä tulee ne kolme tykkiä. Siitä mä hyppäsin siihen etaliin. Meinkö muuta ennen bossarissa? Mä en itse asiassa nyt.
Petteri, kun kanssa. Ei oo totta. Katti. Ei oo totta! Mitä vittua? Tulla. Onko? Oh, helposti. Ei. Ei on. Taas. Ei oo totta. Ami 7. Mitä? Vittua. Jukolauta. Ei tuu parempaa kuin katil. 5-8 tästä tulee helposti. Niitä muuten on pp. Hmm. Aika piru helppo myös. Hyppää jo Bowser, mä haluan. Ei, ei tuu ihan just, ei tuu parempaa kuin katilla. Ei. Voiko olla sub 5-8? Pentele. On! Ei! 5-7! Ei oo totta!